tietotekniikka näkyy meidän kouluarjessa sillä tavalla, että meillä on kolmosluokkalaista ylöspäin niin oppilailla omat läppärit, kannettavat tietokoneet, joita sitten käytetään opetuksen apuna eri tavoin. Meillä on luokissa tämmöiset aktiivitaulut, mitä opettaja pystyy ohjaamaan sitten tämmöisellä Bluetooth-kynällä ja ohjaamaan omaa henkilökohtaista tietokonetta sitten sitä kautta ja laittamaan opetusohjelmia ja valittamaan. Ja esimerkiksi yhteydenpito vanhempiin, kodin ja koulun välinen yhteistyö, niin kyllä sujuu aika hyvin, että meidän kouluoppilaiden vanhemmat ovat aika valveutuneita tietotekniikan käyttäjiä myöskin, että sähköpostia ja sitten meillä on jokaisella luokalla esimerkiksi tämmöiset omat blogisivut. Tiedotetaan vanhemmille ja tiedotteita jaetaan sitä kautta ja vanhemmat voi ottaa yhteyttä sitten. Tätä paljon sujuvampaa kuin ennen vanhaa piti jättää soittopyyntöjä ja tekstiviestejä lähetellä. Että siinä mielessä sen yhteydenpito on kyllä helpottunut puoli ja toisin. Tietotekniikka meidän koulussa on sillä tavalla hyvä, että monet varmaan melkein kaikki opettajat on omaksunut, että se on niin kuin väline. Väline tehdä erilaisia juttuja. Se ei ole millään tavalla, niin kuin, että ei lähdetä sen tietotekniikan ehdoilla, että nyt me otetaan tietokone ja aletaan miettiä, että mitä tällä voisi tehdä, vaan enemmänkin niin päin, että miten eri oppiaineissa voi käyttää erilaisia juttuja. Melkein kaikessa voi käyttää, kun vähän rupeaa miettimään, että millä tavalla sitä voi käyttää. Että yhteistyökumppaneita meillä on paljon ja koko ajan varmasti lisää haetaankin, että saadaan mukava olla mukana kehittämässä erilaisia asioita ja oppimisympäristöjä uusia ja miettiä sitten sitä, että miten se tietotekniikka sopii mihinkin oppiaineeseen. Hallinnollisesti ihan sitten myöskin käytetään apuna tätä tietotekniikkaa, että kyllä niin kuin rehtorilta ja apulaisjohtajalta niin, tai monitoimitalon johtajalta ja apulaisjohtajalta, niin helposti tulee viesti opettajille sähköpostilla, sähköpostia käyttäen. Meillä on opettajilla oma tällainen nettiympäristö Windows Liveissa, missä meillä on koko monitoimitalon henkilökunta kuuluu siihen samaan ryhmään ja sitä kautta pystyy myöskin lähettämään nopeasti viestejä ja samoin henkilökunta pystyy sitä kautta ottamaan yhteyttä, laittamaan ehdotuksia tai jos on jotain asiaa, niin lähettää viestejä koko talon henkilökunnalle tai sitten vain henkilökohtaisesti sähköpostilla, jos on asiaa. Ei, kyllä me täällä kuitenkin ihmisten kanssa tehdään töitä, että meillä on loistavat yhteiset tilat täällä, missä me nähdään ja on meillä normaaleja opettajan kokouksiakin silti, että eikä kaikki ole kuitenkaan virtuaalista, että se on vaan aivan niin kuin lasten kanssakin, niin myöskin aikuisten välillä, että se on ne väline, mikä helpottaa viestintää sitten. Käytän tietokonetta päivittäisin sillä tavalla, että teemme PowerPoint-esitelmiä usein ja olemme saaneet myös tietokoneisiin omat sähköpostit, joilla voi sitten lähetellä kaikille viestejä. Ja sitten joskus kirjoittelemme myös niihin. No kirjoittelemme niihin usein tarinoita tai sitten semmoisia, vähän kaikenlaista. Tietokoneiden käyttö on ehkä siitä puolesta mukavaa, että kaikkea ei tarvitse tehdä käsi, koska kirjoittaminen alkaa joskus tylsistyttää. Mutta sitten se tietokoneet voi olla sillä tavalla huono, että tää se on niinku alkaa menee vähän niinku enemmän nykyaikaisemmaksi kuin mua ja vanhassa koulussa oli vain yksi tietokoneluokka eikä me ikinä käytetty tietokoneita siellä paitsi kaksi kertaa siinä yhden vuoden aikana. Tietotorilla 16 päätettä ja sitten vielä lisäksi täällä kirjaston puolella 3 yleisöpäätettä, jotka on niinku kaikkien käytössä ja tällä hetkellä noita tietotorin koneita me annetaan lapsille tunti kerralla per henkilö ja ne on kyllä tosi ahkerassa käytössä ollut, mutta ei toki en otanut kertaakaan nähdä, että läksyjä niillä oltaisiin tehty, että lähinnä se on siihen pelaamiseen. Ja tietenkin me seuraamme sitten sitä, että mitä siellä pelataan ja jutellaan myös niistä peliajoista. No, minulla ei oikeastaan vielä ole sellainen vertailukohta, että oppilailla on ollut alusta saakka ne koneet täällä. En osaa sanoa, onko se vähentänyt vai ei, mutta voin sanoa kyllä sillä tavalla, että kyllä niin kuin vaikka eka- ja tokaluokkalaisille on helpompaa ja luontevampaa etsiä sitä tietoa edelleen kirjoista. Että ne kummatkin kyllä on niin kuin tärkeitä ja kyllä opettajatkin myös niillä ylemmillä luokilla käyttävät sitä kirjoista tiedon etsimistä myös. Että ne on sellainen rinta rinnan ja niissä on hyvin paljon myös samankaltaisuuksia. Että myös sitä lähdekritiikkiä täytyy sinnekin käyttää niin kuin siinä mielessä, että esimerkiksi kirjakinhan voi olla vanhentunut. Tai sillä voi olla tietyt tiedot ajankohtaisia aina, mutta toiset sitten vanhentuu. Että ihan niin kuin sitä nettitietoakin täytyy arvioida, niin myös sitä kirjatietoa täytyy arvioida.